Hirvi, jos hampaattuna läskillä tässä aamujukun paikka taas. Ja tällä kertaa on tämä Milponan jooruitin ravuperri maku, eli mansikki. Mansikki on aina ollut mun suosikkeen. Mä oon mansikkityttö ollut aina pikkuisenakin. Oi oiko hyvä on. Mansikan tuoksu. Taas he maitellaan tuosta ikatta päällä olevaa mansikkisoosia. No joi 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 joi. Nyt on kyllä herkullista. Hyvin mansikin marjaisa maku. Tämä on kyllä paras näitä neljästä. Tämä saa kyllä arvosanat 4,5/5. Ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni sitruunashoota. Oi, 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 tekipä se hype. No niin, hyvää huomenta vaan sinne kaikille. Se on moro.